muistella hieman erästä kappaletta, joka on sulle ilmeisesti erittäin tärkeä. Arttu Viskarin Mökkitie kuultiin myös talossa muutamaan otteeseen. Kesäkuu vuonna 86. Meidän sierra oli melkein uus. Faija tankkas, mutsi pakkasi eväitä. Mä istuin jo takapenkillä, hymy korvissa vöihin köytettynä. Dingo lauloi nahkatakkista tyttöä. Tää on Arttu Viskari. Ukki kertoi jatkosodasta. Tämä on Siitä Arttu Viskari! oli kersantti rokasta. En mä tuolloin mistään tajunnut. Nautin vain Arttu Viskari! Arttu Viskari! Faija, anna mun ajan mökkitien. Lupaan, että saunaan vettä vien. Muistan kivet ja kannot tän soratien. Mielessäni olin Henri Toivonen, ralli-idoli pienten poikien. Faija nauroi, mutsi pelkäsi katsoa. Petri, susta ehti tulla näiden 13 viikon aikana tosi tärkeä hahmo tuolla BP-talossa. Ja muun muassa tämän Mökkitien kunniaksi meillä on sulle nyt pieni yllätys. Okay. Sä oot ollut suuri Arttu Viskarin fani ja tuonut sen esiin monta kertaa talossa, niin Arttu on nyt tässä. Terve Petri. Terve. Oletaanko oikein halikki? Joo. Mulla on sulle meidän Mökkitie-single. No niin, sitä kuunnellaan sitten koko kotimatta. No niin, hyvä homma. Ja levy tulee pian, niin mä hommaan sulle se samalla. Hieno juttu. Kiitoksia hei paljon. Oli mahtava kuunnella Mökkitietä Big Brotherin kautta. Kiitos. All right. Kiitoksia, Arttu. Kiitoksia. Miltä tuntui? Osaisitko odottaa tämmöistä hetkeä? No kyllä me vähän puhuttiin siitä, että varmaan tulee jotain, että kun se niin monesti siellä soimaa aina sitä laulaa, mutta tää oli kyllä ihan mahtava juttu, että heti kun pääsee autoon, niin sit lyödään sisään. Ja hoilaamaan. Kyllä. Petri, sä näytit itsestäsi aika